on varmasti niin vähän porukkaa, että voi varmaan tulla sit lavalta alas ainakin. Eikö näin? Eikä nyt vaan sen lavalta alas. Mikä vaan ihan alas? Joo, eli tosiaan nyt vasta ei ollut kaikkia tiedä sitä, että aikaa siirretään. Niin sen takia tulin tässä nyt vähän nopeammin lavalle. Niin ei tuolla netissä kirjoitellaan vaikka mitä kaiken näköistä potaskaa. Ja sen takia mä ajattelin, että tämä on hyvä idea, että yleensä saa itse kysyä multa, että jos on jotain kysyttävää, niin mä suoraan tässä sitten vastaan teille. Jos on hyvä mahdollisuus, niin miettikää, jos on jotain kysyttävää ja mä vastaan. Yksi, sä oot mennyt Jenkkeihin ja elänyt siellä. Niin, minkä kautta sä lähdit sinne huipuksi? Ja toinen, mikä kaikki kiinnostaa, on ootteko Eli kysymys oli se, että mä oon asunut Jenkeissä, niin kuin kuulemma nää tytöt tässä vieressä myös, ja mitä kautta mä sinne yleensä päädyin. Ja sitten toinen kysymys, että ollaan kahta kanssa vielä yhdessä. Niin vastaus tähän ensimmäiseen kysymykseen, niin mä menin 16-vuotiaana ensimmäisen kerran Jenkkeihin EF-kielimatkalle. Mä olin siellä 5 viikkoa Kaliforniassa ja asuin yhden elokuvatuottajan perheessä ja kierrettiin ympäri Kaliforniaa ja siitä mulla jäi semmonen jenkkipuume päälle. Sitten seuraavan kerran 97 kirjoitin ylioppilaaksi, 98 muutin Los Angeles ja asuin siellä vajaan vuoden. Opiskelin Pasadena City Collegeissa kieli- ja näyttelemistä. Sitten vastaus tähän toiseen kysymykseen, ollaanko Arton kanssa erottu. Mä tän viimeisen avioeropaperin käräjäoikeuteen vein, enkä sitä enää hae sieltä takaisin. Eli ollaan ihan varmasti erottu. Mitä mieltä sä oot metallimusiikista? Metallica, Enter Sandman on yksi mun suosikkibiisejä, tosi makea. Niillä on hyviä biisejä. Mä varsinaisesti metallimusiikki kauheasti kuuntele, jos silleen mun semmoinen mikä ihan suosikki, mutta ne on tosi hyviä biisejä onkas. Niin just tää Metallica Enter Sandman, tosi makea. Joo. Joo, täällä on hirveän monta ihmistä, jotka haluaa näitä kaverikuvia, niin otetaan ne tässä näin, kun mä lähden lavalta. Niin mutta ei mitään, tässä on semmoinen paikka kiinni, kun ottaa niin hirveästi aikaa. Kyllä mä oon onnellinen, että pääsin yhdestä kauheasta lusmusta eroon, joka oli väkivaltainen. Mä tosi onnellinen. Olen onnellinen, että pääsin siitä eroon. Olen todella onnellinen. Ja mä kannustan kaikkia naisia, että älkää jääkö väkivaltaiseen suhteeseen, vaan ehdottomasti pois sieltä. Ei kannata jäädä roikkuu. Ja mä oon vahva ihminen, kun pääsen tuosta. Tollaisesti en sano nimeltä edes niin L-tyyppi, mutta olen onnellinen ja olen saanut toteuttaa kaikki mun unelmat tähän asti ja tulen toteuttamaan. Eduskuntavaalit on tulossa. Ketä sä olet äänestänyt? Mä en ole seurannut hirveästi politiikkaa, mulla itselläni ehdotettu politiikkaa vielä monta kertaa, mutta on niin, siis ihmiset ei edes tajua kuinka raskasta oikeasti media on. Ja se mulla on niinku työtä ja tästä ei tehdä nyt tää albumi, mä kirjoitan kirjaa, kaikkea muuta, niin mä en silleen niinku politiikkaa ainakaan tässä vaiheessa, niin mulla ei niinku riitä henkinen kapasiteetti siihen, että mulla on kaikkia niinku lähteä mukaan. Mä en jaksa kerta kaikkea. Miksi sä ihan oikeesti erosit Arton kanssa? Päällimmäinen suurin syy oli väkivalta. Ja en ole itsekään ollut puhdaspuolinen, olen tehnyt paljon virheitä mun edellisissä suhteissa, mutta tää oli sellainen tapaus, että tää oli pahin, mitä mä ikinä oikeastaan elämässäni nähnyt. Ja tää viimeisin tapaus oli se, että hän yritti tappaa mut, niin kuristaa hengiltä, niin eikä siinä ole syytä erota. Plus, että hän on yrittänyt mun koiraa tappaa 3 kertaa. Niin ei ainoastaan, että mun koira, mulla on sellainen pieni nassu, varmaan tiedätte, niin se, että eikä naisia lyödä ihan oikeasti. Mä itse asiassa juttelin tänä illalla, ihan muutama tunti sitten, niin tämän miehen nimeltä A alkaa kirjaimella, niin hänen eksän kanssa Ruotsista, niin hän sanoi, että tämä mies on ollut tosi monen naisten kanssa.
Ja hän on aina ollut väkivaltainen, mutta kukaan ei uskaltanut sanoa sitä ääneen. Ja mä olen niinku rohkea siinä mielessä, että mä uskallan niinku tehdä, siis puhua näistä asioista. Johanna, vois sä ikinä olla naisen kanssa, ja jos sä voisit, minkälainen sun ihanen nainen? Voisin olla naisenkin kanssa. Ja on ollut naisen kanssa. Naissihanne on naisellinen ja sellainen nainen, joka uskaltaa näyttää naiselta ja on sellainen, niin kuin, siis hetero nyt lähinnä on, mutta ei kaikki, usko, että kukaan jää täysin hetero. No, katsotaan nyt. Katsotaan nyt, että okei, täällä nyt kun täytyy vähän tiivistää tää. Okei. Eli huomioon, että sulla on erittäin ihanat kengätjalasta, niin mistä sä saat sun vaatteet tai mistä sä ostat niitä? Mä ostan ympäri maailmaa. Mä tilannut jotain internetin kautta, mutta sitten nämä kengät esimerkiksi on Bebeltä tuolta Jenkeistä. Sitten mä ostan Victoria's Secretilta alusvaatteita aika paljon. Sitten mä ostan Pariisista, Lontoosta ynnä muualta, Italiasta. Mutta Suomesta saa nykyisin tosi hienoa. Helsinki on tosi upeita vaatteita. Et ihan Suomestakin saa tosi makeita. Tukholmassa joka paikka. Tämmönen kysymys. Jos sä et ole heavy metalin kuuntelija, niin pakko kysyä, minkälaista musiikkia sä kuuntelet? Jos et heavy metalia, niin mitä sä kuuntelet? Mä tykkään melkein kaikesta. Mä oon tosi kaikki rockalimusiikin suhteen. Mä tykkään R&B:stä, house-musiikista tosi paljon. Mä esitin tämmöstä bändiä Tricky, mun sisko sanoo, että se on makea. Niillä on tosi makeet biisejä. Massive Attack, mä tykkään Madonnasta, ihan tämmöstä perus 90-luvusta tosi paljon. Siellä on mun mielestä sellaisia biisejä, missä niinku sanomaa koskettaa. Okay? Mä haluaisin Johanna tulla sunkaan yhteiskuva mun Pestiksen kanssa, onnistuuko? Joo, kyllä kaikki haluaa, että just sen takia niin kun nyt lopetan. Okei, yksi kysymys vielä ja sitten... Onko? Aiot sä vielä strippaa meille? Tanssia! En, paikka menee kiinni. Ja mä olen työskennellyt striptease-tanssijana ympäri maailmaa, mutta mä en tee sitä oikeastaan varsinaisesti enää. Että aika-aikansa kutakin. Nyt tehdään ihan muuta. Ja tää kysyttiin vielä sitä, että oliko Henna Kalinoisen kanssa kaveri, niin eiköhän se jo kaikki tiedä, mikä siellä vastaus. Hän teki törkeän dolarit häistä, piti tulla morsiusteidoksi. Mä puhunkin hänelle ostanut hänen mittojensa mukaan ja itse maksoin sen niin edespäin. En tuosta ihmistä kanssa toimeen. Sä oot tosi kuuma. Ja me annettiin sulle nassuja. Aiotko käyttää niitä? Ehdottomasti, kun ihana, kiitos.